Tasa-arvotyössä parasta on ihmiset, ehdottomasti ihmiset ja se yhdessä tekeminen. Se, että voi jakaa tietoa ja taitoa ja osaamista ja kokemusta ja siellä on mun mielestä usein hyvin tämmöinen toisia tukeva verkostollinen ilmapiiri ja sitten siinä ollaan tekemisissä ihan niiden ihmisyyden ydinasioiden kanssa. Siinä on häviäjiä, vaikka usein julkisuudessa annetaan ymmärtää, että toisen parempi asema olisi joltain toiselta pois, mutta näin ei ole. Vaan kun tasa-arvo lisääntyy, niin kaikki yksilöt voi paremmin, yhteiskunta voi paremmin, kaikki voittaa. Monesti politiikka ja tällainen tasa-arvotyö on pitkää vääntämistä ja niitä tuloksia ei ehkä kaikissa tilanteissa näy heti, mutta sitten kun niitä pieniä palasia näkyy, että ne edistyy ja menee kohti maailmaa sellaista yhdenvertaisempaa, tasa-arvoisempaa suuntaan, niin se on todella palkitsevaa. Suomessa myös naisten poliittiset osallistumisoikeudet ovat olleet maailman mittapuussa aina hyvät, sillä Suomi on ensimmäisenä antanut naisille äänioikeuden ja oikeuden osallistua eduskuntavaaleihin. Ja Suomen ensimmäisessä eduskunnassakin oli kyllä selkeä naisten edustus. Vuonna 1919 Suomessa naiset saivat oikeuden ansiotyöhön ilman aviomiehensä lupaa. Ja se on ollut merkittävä tasa-arvoteko. Silloin naiset ovat voineet itse vaikuttaa paremmin omaan vaurauteensa ja oman elämänsä mahdollisuuksiin. No, toivoisin, että tänäkin päivänä puhuttaisiin enemmän naisten mahdollisuuksista esimerkiksi työelämässä tai mahdollisuuksista vaurastua kautta työelämän, niin vaikutukset kantaa aina sinne eläkkeisiin asti. Ja siinä meillä on vielä paljon tasa-arvotyötä. Kyllä se on kouluruokailu. Ja itse asiassa sen takia, että se mahdollisti lapsille koulunkäynnin, kenenkään ei tarvinnut siellä nälkäisenä olla ja ikään kuin se ei ollut este kouluun osallistumiseen. Ja toisaalta se mahdollisti myös sen, että naisilla oli mahdollisuus osallistua työelämään ja sitä kautta päästä ikään kuin oman elämänsä sankariksi paremmin kuin se, että jos olisi ollut kiinni esimerkiksi lasten kouluruokailun järjestämisessä päivittäin. Jos me katsotaan niitä maita, joissa ei ole kouluruokailua, niin ne on herkästi semmoisia kotirouvakulttuureita, joissa naisilla ei ole samanlaiset mahdollisuudet päästä työelämään sinne halutessaan. Samarbete i jämställdhetsfrågor är väldigt viktigt. Så som i all politik. Man kan bara göra stora beslut tillsammans. Ett bra exempel under min långa tid i riksdagen och i politiken och i jämställdhetsarbete, kanske en av de största stora kraftmätningarna var den när vi lyckades få igenom den subjektiva dagvårdsrätten. Det vill säga att alla barn har rätt till en kommunal dagvårdsplats. Efter det här har kvinnor kunnat lita på att barnen sköts proffsigt och bra och att man får en plats så att man kan vara på jobb på samma sätt som männen. Idag ger det ju frihet åt båda föräldrarna. Tasa-arvotyössä on tärkeää ylittää puoluerajat ja rakentaa sellaisia verkostoja, joissa myös tulee vähän resonanssia ja vastapainoakin sille omalle ajattelulle, koska silloin vasta ikään kuin asiat menee eteenpäin. Ja sitten jos ajattelee politiikan puolelta, niin hallituksia tulee, hallituksia menee, niiden kokoonpanot vaihtelee, mutta tasa-arvotyö on pitkäjänteistä ja silloin on tärkeää, että mitä useampi yhteiskunnassa toimiva taho ajaa sitä samaa tavoitetta, niin sitä todennäköisemmin se saadaan ikään kuin päätökseksi. Että kyse ei ole pikajuoksusta, vaan maratonlajista ja siksi on tärkeää, että saadaan kaikki puolueet mukaan. Puolueiden välinen keskustelu on aina tärkeää. Yksi konkreettinen esimerkki on aborttilainsäädäntö, eli naisten oikeus turvalliseen raskauden keskeytykseen. Se on aihealue, josta on jouduttu monena vuosikymmenenä keskustelemaan ja tälläkin hetkellä se on valitettavankin ajankohtainen, mutta kun puoluerajat ylittäen on yhdistetty voimat ja tehty yhdessä töitä, niin lainsäädäntöä on saatu paremmaksi ja naisten oikeudet paremmin turvattua. No, perhevapaa-uudistus on valtava rakenteellinen saavutus, jossa tehtiin hyvää yhteistyötä. Hallituspuolueilla oli erilaisia näkemyksiä, mutta saatiin se sovitettua yhteen kaikki erilaiset tavoitteet. Mikä tärkeintä, niin se lisää isien mahdollisuuksia
olla kotona lapsen kanssa ja pidän sitä tosi isona juttuna. Asiantunteva tietää aina, että sieltä saa avun tasa-arvoa liittyviin kysymyksiin. Reilu, maltillinen tasa-arvotyön edistäjä, mutta sinnikäs. Tasa-arvoasian neuvottelukunta on jonkinnäköinen ankkuri. Ajattelen, että se on tasa-arvon ankkuri. Se on tärkeä asiantuntijaelin, joka muistuttaa meitä siitä, että työtä pitää koko ajan tehdä. Yhteistyö. Mä nostaisin esille palkkatasa-arvon. Sitten meidän pitäisi saada helpotettua ja parannettua miesten osallistumista perhevapaisiin. Ja sitten totta kai seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksissa on vielä paljon tehtävää. Mutta nostan myös tämän poikien pärjäämisen, poikien syrjäytymisen isona tasa-arvo-ongelmana, josta meillä Suomessa puhutaan aivan liian vähän. Mun mielestä sekin pitää pystyä hoitamaan kuntoon. Mä pidän tärkeänä, että tasa-arvon merkitys korostuu monissa näissä isoissa teemoissa, joita tällä hetkellä meidän kaikkien työpöydällä on, niin kuin turvallisuus, vakaus, talouden kehitys, ilmastonmuutoksen ratkaisu ja niin edespäin. Tasa-arvo ja demokratia on ihan täysin linkittyneet toisiinsa ja niiden suunta on aina sama. Oli se kehitys sitten parempaan tai huonompaan. Tästä on paljon esimerkkejä maailmalta ja historian saatosta.